Jumalan rauhaa ja hyvää iltaa. Luen täältä aluksi Johanneksen evankeliumista 9. luvusta jakeista 4 ja 5. Niin kauan kuin päivä on, tulee meidän tehdä hänen tekojansa, joka on minut lähettänyt. Tulee yö, jolloin ei kukaan voi työtä tehdä. Niin kauan kuin minä maailmassa olen minä maailman valkeus. Siis Jeesus sanoo, että hän on maailman valkeus. Me elämme semmoisessa ajassa, jolloin tämä maailman valkeus pyritään himmentämään. Sokaisevat voimat, vihollisvoimat, pimeyden voimat tahtovat siis kokonaan kumota Raamatun ja tuoda ihmisille sellaisen Jeesuksen, joka ei olekaan Raamatun Jeesus. Siis aivan Raamatun vastaisen kuvan Jeesuksesta sitä sitten niin kuin taiteen nimissä esitellään. Jeesuksen viimeiset kiusaukset suomen kielessä, toisissa kielissä se nimi on ollut Jeesuksen viimeinen kiusaus. Sellainen elokuva muiden muassa. Jo toin ensimmäisenä iltana esille erään israelilaisen professorin lausuntoa tästä elokuvasta. Israelilaisen professorin, hän pitää sitä ei minään taiteellisena tuotteena, vaan pitää sitä Jeesuksen historian mukaelmana ja vääristelmänä. Ja hän sanoo myöskin, jos Jeesuksella todella oli kiusausta, kun hän ristinpuulla kiusausta astua alas ristiltä, niin se kiusaus oli sitä, että hän ajatteli, näin on luettavana viimeisessä Jerusalem Post-lehdessä, hän ajatteli, kuinka paljon kärsimyksiä ja verenvuodatusta tuleekaan hänen velilleen israelilaisille, juutalaisille sen tähden, että hän nyt viattomana kärsii ristillä. Että tämmöinen kiusaus hänellä oli. Hänellä siis kiusauksensa oli tämä professorin mukaan vain siitä, että toiset ihmiset saisivat kärsiä sen tähden, että hän ristillä kuolee. Että tämmöinen oli siis se kiusaus. Mutta toisaalta myönteinen puoli siinä on ehdottomasti tämä ristin kuolema tuo kaikille ihmisille elämän, jotka uskovat. No niin, mutta tosiasia on, että elämme pimenevää maailman aikaa, toisaalta pimenevää, toisaalta valkenevaakin. Pimenevää niiden kansojen kohdalta, jotka ovat kuulleet Kristuksen evankelmin, mutta ovat sen hyljänneet. Ovat kuulleet, mutta ei ole ottaneet vastaan. Mutta valkenevaa niiden kohdalla, jotka eivät ole Jumalan sanaa ennen kuulleet. Tarkoitan juuri näitä niin sanottuja pakanakansoja. Siellähän niissä kansoissaan tulee valtavasti uskoa, valtavasti kääntyy, valtavasti herää, pelastuu ihmisiä näinä aikoina. Samaan aikaan se on täysin Raamatun ennustusten mukaista. Laittomuus pääsee valtaan entisessä kristillisessä maailmassa ja evankeliumistetaan kaikille kansoille, päinvastoin taas niille alueille, jotka ovat ennen hänestä kuulleet. Ja niin suuret määrät, jo mainitsinkin Brasiliaskin, yksin helluntalaisia tullut varsin lyhkäisenä aikana, muutamassa vuodessa, niin että 138 miljoonaa Brasilian kansassa on 13 miljoonaa helluntalaista, nyt viimeinen laskelma, ja muutama vuosi sitten oli 1,8 miljoonaa. Ja sitten Kiinassa, kuinka valtavasti onkaan kristittyjen luku lisääntynyt, samoin Indonesiassa ja monessa Afrikan maassa.
Ja nyt sitten alkaa Venäjälläkin olla herätystä ja näyttää, että Jumala toimii sielläkin. Neuvostoliitossa, jossa se oli ensin aivan kuin kiellettyä, Jumalan aika tulee toisiin maihin. Toisiin maihin tulee pimeys. Jeesus sanoo, että tulee yö, jolloin kukaan voi työtä tehdä. Ja mitä se tarkoittaa? Luetaan täältä Aamoksen kirjan 8. luvusta viimeisiä jakeita. 11 ja eteenpäin. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän nälän maahan, en leivän nälkää enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin hoippuvat merestä mereen, poista itään, he samoavat etsien Herran sanaa, mutta eivät löydä. Sinä päivänä nääntyvät janoon kauniit neitsyöt ja nuorukaiset. Ja ne, jotka vannovat sen nimeen, joka on Samarian syntivelka, ja sanovat, niin totta kuin sinun Jumalasi elää Dan, niin totta kuin elävät Peesvamenot, he kaatuvat eivätkä enää nouse. Tämä vanha käsitys vapailla kristityillä, helluntalaisilla myöskin ja yleensä vapailla kristityillä, että tulee semmoinen aika maan päälle, niin kuin tässä luimme, sen jälkeen, kun tapahtuu uskovien pois tempaaminen maasta. Pyhä henki otetaan pois, menee uskovien mukana ja tulee joksikin aikaa sellainen vaihe, että pyhä henki ei vaikuta maan päällä. Näin kun tutkii Raamattua, on tullut siihen tulokseen, että pyhä henki palaa sitten jälleen takaisin. Ja Sakarian kirjan 12. luvun 10. jakeessakin luemme, että se pyhä henki tuo sitten herätyksen Israelille, oikein valtavan herätyksen, koko kansalliseen herätykseen, niin kuin luemme siinä luvussa. Mutta välillä on aikaa, että pyhä henki on pois, ja silloin etsitään Jumalan sanaa kaukaakin, eikä löydetä. On koitettu selittää, että tämä tarkoittaisi sitä vaihetta, kun Israelin kansa oli siirretty Assurin vankeuteen, siis se 10 valtakunnan osa Israelista, pohjoinen valtakunta oli viety Assurin vankeuteen, että silloin niille ei ollut Jumalan sanaa. Mutta kun tutkii Raamattua, siellä selvästi luetaan toisen kuningasten kirjan 17. luvussa, että kun sinne kansa vietiin pakkosiirtolaisuuteen, siellä niiden mukana olivat papitkin. Jopa yksi papeista sitten sieltä riitti lähetettäväksi Samariaan takaisin opettamaan, kuinka Jumala on palveltava, siis Israelin Jumala. Ei semmoista aikaa maan päällä ollut tämän Aamoksen jälkeen vielä. Jeesus sanoi, tulee yölle, kukaan voi työtä tehdä. Ja silloin tulee herätys myöhään monelle. Kun tämä sanotaan, kulkat merestä merää pois, että samoin etsee Herran sanaa, mutta eivät löydä. Ihmistä ei tyydytä pelkkä tämä maallinen hyvinvointi ja menestys. Ainakin jos on kokenut elävän Jumalan todellisuuden, ei ikinä voi saada mitään todellista tyydytystä tämän maailman hyvyyksistä. Minä olen ensi kertaa ollut herätyksessä kokenut Kristuksen veren puhdistusta täyttäessäni takaisin sillä vaiheella, kun olin noin 7 vuoden vanha. Olin jo silloin syntinen, tunsin syntini. Joku sanoi, että ihminen voi siihen aikaan ymmärtää. Tämä on olettamus, ettei voi ymmärtää. Kyllä ihminen voi ymmärtää ja tietää syntisyytensä. Mä iltaisin rukoilin yöllä sitten aina kovasti ja hartaasti, että Jumala antaisi mun synnit anteeksi. Ja lupasin, että minä enää toisena päivänä tappelin. Toinen päivä tuli, niin taas tappeli. Ja sitä jatkui aina. Lupasin vaan, että teen parannuksia, pyysin anteeksi, että en toisena päivänä aina tappeli. Mutta niin vaan tappeli. Lopuksi sitten ajattelin, että tämä on aivan kauheata. Tämä on Jumalan pilkkaa.
Mä lupaan, etten tappele ja kuitenkin tappele. Ja eihän mä voi näin rukoillakaan. Ja sitten mä ajattelin, että mä olen aivan mahdoton syntinen, aivan toivoton tapaus. Silloin sain kokea sellaista, mitä ei kukaan ollut mulle opettanut. Että ei voi sanoa, että se johtui siitä, että toiset oli puhunut. Sain kokea, että Jeesus on kuollut edestäni. Mä tunsin olevan aivan mahdoton syntinen ja sain kokea, että Jeesuksen veri on vuotanut mun syntini tähden. Ja koin sen veren täällä koko olemuksessani. Mä aivan kuin vajosin siihen. Aivan kuin joudun niin kuin ikään kuin sukeltamaan siihen. Tuli niin hyvä olo ja tuli niin rauha. Ilman muuta oli selvää. Ei enää tehnyt mieli tapella, vaikka toisia päiviä tuli. Kyllä silloin meni tappeluhalut pois ja tuli se ihana rauha. Mutta minä en kestänyt tässä. Ehkäpä sen tähden, että en uskalta tunnustaa, menetin sen. Ja sen jälkeen, kun menetin tämän Kristuksen rauhaa, oli silloin siis 7 vuotta sen jälkeen, mikään tässä maailmassa ei voinut tyydyttää. Menin sitten sen jälkeen, menin niiden kaverien joukkoon jälleen silloin, kun oli kokenut sitä taivaista rauhaa, Jumalan rauhaa, niin mä yhtään miellyttää semmoinen, saatan nyt maailmanmielisten seura. Oli vaan ihanaa etsiä Jumalan yhteyttä. Mutta sitten menin taas kaverien joukkoon, kun oli menettää se rauha. Ja vaikka siellä minkälaista leikkiä pidettiin, niin ei, kaikki oli vaan niin tyhjää, mua itkettiin. Sitten alkoi tämä maallinen elämäkin viimeiseltä menestyä ja menestyi hyvin koulussa ja meillä oli kaikki hyviä kavereita. Että kaikki olivat lopulta hyviä kavereita, koulutoverit oli hyviä kavereita, pojat oli ja tytöt oli ja opettajat oli. Ja mä olin suoraan opettajien lempilapsi ja oli ainoan puolella. Ja aina vähän oli hyviä ystäviä ja menestystä, mutta ei ollut onnea. Oli niin aivan tyhjää. Ja niin se on, ei ihmisten elämää voi tyydyttää tämä maa silloin, jos hän on saanut kokea elävää Jumalaa, Jumalan rauhaa, ja jos se menettää. Taikka silloin, kun Jumala alkaa häntä kutsua. Ja nyt kun nämäkin tulevat tämmöiseen janoon, näitä Jumala silloin kutsuu. Ja tulee aika, että Jumalan sana ei ole elävää, kun Pyhä Henki ei sitä kirkasta. Silloin kun Pyhä Henki avaa tämän sanan, se sana on elävä ja sanasta meille ilmestyy itse Jeesus Kristus. Ja tässä sanassa me koemme myöskin Kristuksen veren vihmona, Kristuksen veren puhdistuksen. Se tulee tämän sanan kautta, kun Pyhä Henki sen valaisee. Kun sitä oikealla mielellä tutkii, rukoillen ja nöyrtyen, niin sanan kautta ilmestyy Jeesus Kristus ja hänen puhdistava verensä voima. Jos me vaellemme valkeudessa niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Että Kristuksen veri puhdistaa meitä sitä kaikesta synnistä silloin, kun Pyhä Henki tekee tämän sanan meille eläväksi. Sana on sitä varten meille, että me sen kautta pelastumme, sen kautta tulemme sisälle Kristuksen lunastukseen. Ja se tuo meille sen sisäisen ikävän tyydytyksen. Se tyydyttää meiltä sen sisäisen ikävän, joka meillä on silloin, kun meiltä puuttuu elävän Jumalan tunteminen. Se ikävä on täällä. Sitä monta kertaa ihminen sitten yrittää tyydyttää jollakin maallisella menestyksellä tai maallisella nautinnolla. Ja nämä eivät anna todellista tyydytystä ihmiselle. Eräskin veli kertoi, joka oli niin kuin aika hyvin menestynyt, Pohjanmaan mestari tämän nyrkkeilyssä, tuli sitten uskoa, että tämä Etelä-Pohjanmaan mestari ollut ja oliko hän sitten käynyt Ruotsissakin ja hän myöhemmin tuli sitten uskoon. Hän sanoi, että kun hän sai sitä kunniaa paikalle, pääsi nousemaan, että hän ei voinut olla ollenkaan onnellinen. Hän ihmetteli, mitä ne ihmiset siinä
mistä ne ihmiset siinä sitten huusi ja iloa piti? Ei hän sitä kokenut, koska hän kaipasi parempaa. Ja se on elävä Jumalan yhteys. Hän pääsi sitten siihen sisälle. Hän on tällä kertaa saarnaajana. Ja näin tämä Jumalan tunteminen on sitä, jota ilman me emme saa mitään todellista onnea, vaikka me voittaisimme koko maailman. Nyt tässä yhteydessä vielä tästä uskosta ja siitä Jumalan sisäistä tuntemisesta ja siitä sisäistä valosta, josta Jeesus puhuu, niin siitä luen vielä samasta asiasta Vanhan liiton puolelta ennustuksen. Jeremian kirjan 31. luku jakeesta 33 ja 4. Vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä. Ja niin minä olen heidän Jumalansa, he ovat minun kansani. Silloin enää toinen opeta toistansa, eikä veli veljänsä, sanoin, tuntekaa Herra, sillä kaikki tuntevat minut pienemmästä suurimpaan, sanoo Herra. Sillä minä annan anteeksi heidän rikoksensa, enkä enää muista heidän syntiänsä. Niin tässä kuvataan sitä, mitä vaikuttaa usko. Mikä on se Jumalan liitto ja mikä on se Jumalan pelastus. Tässä sanotaan näin, määritellään. Se määritellään monessa Raamatun paikassa, tässä määritellään näin. Minä panin lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydäminsä. Ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Silloin ei enää toinen opeta toistansa, eikä veli veljensä, sanoin, tuntekaa Herra, sillä kaikki tuntevat minut pienemmästä suurimpaan, sanoo Herra. Nyt tässä määritellään uskon olemus, pelastuksen olemus, Vanhan liiton puolella jo, että siis Jumala kirjoittaa lakinsa meidän sydämiimme. Kun ihminen on uskomaton, ja niin minäkin kuvittelin uskomattomana, että niin uskoo sitä, että yritetään tehdä sitä, mikä Jumalan tahtoo. Ja mä ajattelin, että joo, eihän siinä tietysti onnistu, mutta kun mä tuun vanhaksi ja kohta kuolen, sitten mä teen parannuksen. Ja ajattelin, että eihän sitä millään, ja elämä on synkkää ilman sitä, silloin kun kerran maailma lumoo. Ja ajattelee näin. Mutta niin kuin sanottu, tämä maailma ei kuitenkaan koskaan antanut sisäistä tyydytystä, vaikka näin ajattelin. Mutta sitten kävi niin, tulin sairaaksi. Ja se sairaus oli merkeistä päättäen keuhkotuberkuloosia, mikäli kuullut koulussa, niin tuntomerkit olivat sellaiset. Oli jatkuva kuume, hikosin yöllä niin, että en voinut paljon nukkuakaan, keuhkot olivat aivan limaa täynnä, tahdoin tukahtua. Mutta en silti jäänyt koulusta pois. Ja silti minä yritin viedä juosta pitkän matkan juoksuja treenaustarkoituksessa, vajaa 2 penikulmia aina 2 kertaa viikossa, mutta mä tahdoin tukahtua ja kuume nousi ja sitten vielä jalkakin vajosi lumisohjuun, koska juoksin semmoisilla huonoilla maanteilla. No joo, mutta siis salasin tätä sairautta, mutta ajattelin, että tämä on sitä keuhkotautia ja minä kohta kuolen. Mutta ihme kyllä, en silloin tullut ajatelleeksi enempää kuolemaan valmistumista. Mutta se, että tunsin olevani syntinen ja kovastikin syntinen ja se hiljensi mua. Ja näin sitten en käynyt lääkärissäkään. Mä ajattelin, että se on keuhkotauti, en mä viitti mennäkään, tulee niin pahaa mieli, jos lääkäri sanoo. Ei siihen aikaan osattu parantaakaan keuhkotautia. Mutta sitten, kun heräsi aina niin varhain aamulla, kun ei voinut nukkua sen hikoamiseen ja keuhkoliman tähden, kun tahdon tukahtua, niin sinä aamuna, eräänä aamuna, niin kiinnittyi huomio siihen, että ikkunasta näkyi
kaukainen aamun kajastus, siis hyvin varhainen aamun kajastus. Se oli kevättä 1931. Kaukainen aamun kajastus näkyi ikkunasta ja niin yhtäkkiä tuli mieleen Jumalaa hyvä, kun antaa uuden aamun nousta, vaikka on ilta, vaikka on yö. Ja se Jumalan hyvyys, joka luonnossa näkyy, se tuli yhtäkkiä niin eläväksi ja se samalla teki eläväksi sen, että Jumala ennen kaikkea siinä hyvä, kun antanut poikansa kuolla ja kärsiä kuolla minun syntieni tähden ja kaikkien meidän syntien tähden. Ja minä kun napisin Jumalan edessä siitä, että minä nyt olen sairasta ja mun koulumenestys menee huonosti ja urheilumenestys, kun on tämä sairaus, niin, ja minä napisin tästä. Ja kun Jumala antoi vapaaehtoisesti poikansa Jeesuksen meidän edestämme tulla kärsimään ja kuolemaan, kuinka valtavaa se onkaan, minkälainen se onkaan Jumalan rakkaus. En voi enää valittaa mistään. Aloin kiittää Jumalaa siitä, että tämän sairauden kautta opin ymmärtämään sitä Jumalan rakkautta Jeesuksessa Kristuksessa. Ja tämä tuli mulle sitten niin eläväksi, aina elävämmäksi. Jeesus on kuollut minun edestäni. Jeesus on kuollut minun edestäni. Tämä tuli aina vaan elävämmäksi. Ja se täytti koko sen huoneen, jossa Porvoon koulua käydessäni nukuin. Ja se täytti koko Porvoon kaupungin ja se täytti koko maailman. Jeesus on kuollut minun edestäni. Ja nyt kun tämä Jeesus on kuollut minun edestäni tuli valtavaksi, se hävitti kaiken muu. Silloin tapahtui se uudesti syntyminen. Silloin tapahtui tämä, mitä sanotaan, minun lakini on kirjoittajien sydämissä. Nyt ajattelin aivan häpeällä kaikkia entistä elämääni, jolloin ajoin takaa sitä omaa kunniaa, omaa mainetta, omaa hyötyä. Ja Jumalan poika, kirkkauden kuningas on uhrannut itsensä minun edestäni ja kaikkien meidän edestä. Antanut kaikki meidän edestämme. Kuinka häpeällistä onkaan tämä minun tähänastinen elämäni ajatustapani. Ja se vaan on ihanaa, se vain on onnellista, jos minäkin saan rakastaa lähimmäistä niin kuin Jeesus rakasti. Jos minäkin vois uhrautua niin kuin Jeesus uhrautui kaikkien meidän edestä. Ja nyt tämä toi valtavan onnen. Tämä, että saadaan ajatella kaikkien parasta. Ei se tullut itsestä, vaan se tuli sisäisessä yhteydessä Jeesuksen Kristukseen. Minun lakini on kirjoittanut paneva heidän sydäminsä, heidän mieliönsä olenne kirjoittava. Siis Jumala kirjoittaa lain sydämeen, lakinsa. Toisin sanoen, antaa rakkautensa meihin. Antaa se hengen, mikä hänellä on. Antaa sen tulla meihin, sen vallottaa meidät. Ja se tapahtuu Jeesuksen uhrikuoleman kautta, uhrikuoleman perusteella. Ja silloin me näemme, se on todella kunniallista. Ei mitenkään häpeällistä, vaan kunniallista saada tunnustaa tätä Jeesusta. Ja saada tehdä hänen tahtoa. Ja saada ajatella samaan tapaan. Se on jumalallista ja se on oikea. Tämä on sitä uudesti syntymistä. Nyt emmehän me millään voisi tulla taivaaseen sisälle, jos me tällä lihallisella mielellä oman edun ja kateuden vallatessa mielemme sinne tulisimme. Taivashan olisi silloin helvetti. Sehän käsittää jokainen. Se taivas muodostuu niistä ihmisistä, joissa on Jumalan rakkaus, joissa on taivaallinen mielenlaatu. Täällä ajassa ei ihminen saavuta täydellisyyttä tässä uskon tielläkään. Meillä on liha, joka sotii henkeä vastaan. Toisinaan, kun pääsee sen Jumalan yhteyden kokemaan, tuntuu siltä, että kaikki paha on voitettu, mutta liha sotii henkeä vastaan, että niin, ei siinä aina onnistu, ei suinkaan onnistu. Mutta kuitenkin pohjalla pysyy tämä päämäärä, että sittenkin haluaa uhrautua Herralle, ja se on sittenkin se pääasia. Ja nyt kun täällä olemme maallisessa elämässä, tämä henki tulee meille siis rakkaaksi, me haluamme sitä seurata, niin taivaallisissa tämä henki
seuraa meitä täydellisenä. Tänne maan päälle jää tämä maallinen ruumis, lihan ruumis, joka on ikään kuin olisi joku nahkapuku meille. Tämä lihan ruumis on puku, jonka me olemme pukeutuneet, ja se kuolemassa riisutaan pois. Niin sitten, kun tullaan siihen toiseen elämään, niin silloin se, mitä Jumalasta olemme saaneet kokea, niin se seuraa meidän mukanamme. Ja me saamme päästä siihen sisälle, siihen ilmapiiriin, Jeesuksen sovintokuoleman perusteella. Kaiken vaikuttaa se uhrikuolema, siis usko Jeesukseen. Täällä luemme Johanneksen evankeliumin 1. kirje, jae 29. Katso Jumalan karissa, joka pois ottaa maailman synnin. Ei tämä sana ole pelkkää sanaa, se on voimaa. Ja Jumalan valtakunta sanoissa on voimassa. Kun me uskossa katsomme, hänestä lähtee voima. Ja niin se pitää ollakin. Hänestä lähtee voima. Kun me pitäydymme uskossa, hänen rukoilee ja oikein häneen siis kiinni tarttuen. Hänestä lähtee voima, joka muuttaa. Ja kun se voima saa muuttaa, me olemme silloin taivaskelpoisia. Jos meitä hallitsee kateus, niin kateus on tästä maasta. Kateus on paholaisen aikaansaannosta. Se ei kuulu enää taivaalliseen luomukseen. Se ei kuulu enää elävään uskoon. Se ei kuulu enää Jumalan lakiin uudesti syntymiseen. Täällä luemme siitä Jumalan uudesti syntymästä voimasta vielä täällä esimerkiksi Filippiläiskirjeen 2. luvusta. Ja otetaan vaikka alusta. Jos siis on jotakin kehotusta Kristuksessa, jos jotakin rakkauden lohdutusta, jos jotakin hengen yhteyttä, jos jotakin sydämellisyyttä ja laupeutta, niin tehkää minun iloni täydelliseksi siten, että olette samaa mieltä, että teillä on sama rakkaus, että olette sopuisat ja yksimieliset, ettekä tee mitään itsekkyydestä tai turhaan kunnian pyynnöstä, vaan että nöyryydessä pidätte toista parempana kuin itseäni. Että katsotte kukin, ette vain omaanne, vaan toistenkin parasta. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katson saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi. Hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyriitti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että kaikkien polven pitää Jeesuksen nimeen notkistuman sekä niitä, jotka taivaassa ovat, että niitä, jotka maan päällä ovat ja niitä, jotka maan alla ovat. Ja jokaisen kielen pitää tunnustamaan Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Niin, tässä siis tuodaan esille se Kristuksen mielenlaatu. Täällä sanotaan niille, jotka ovat jo uskoon tulleet, että olkoon teille se mieli, joka Jeesus Kristuksella on. Vaikka silloin, kun uskoon tullaan, heti tulee tämä mieli. Niin kuitenkin Raamattu kehottaa tähän. Siellä tätä voidaan harjoittaa tai tämä voidaan laiminlyödä. Siis näitä uskoa asiaa voidaan harjoittaa, sitten taivaallista hoitaa niin kuin maallisiakin viljoja ja kaikenlaisia, sanotaan nyt, istutuksia hoidetaan. Niin myöskin tätä taivaallista, että Jumala saa kehottaa tähän. Mutta silloin, kun meillä on Jeesus Kristus sydämessä rakas, me mielellään luemme tällaista. Ja se on meille mieluista. Meitä tällaiseen kehotetaan. Niin sillä tavalla tämä vanha Aatami, lihan mieli painetaan alas. Ja silloin, kun meillä tämä mielenlaatu on, ja että se on meillä hallitsevana, vaikka meissä on sitä toistakin, että me tarvitsemme aina siitä huolimatta sitä jatkuvaakin parannuksen tekoa, vaikka muutos on, niin emme ole täydellisiä, mutta kuitenkin muutos on tullut. Niin kun tämä mielenlaatu on, niin me sisimmässä koemme ja tunnemme,
että jos missä hetkessä tahansa tulee kuolema, niin meidän elämämme on kätketty elävässä Jumalassa. Siis elämä on kätketty hänessä. Jos kerran Jumalan mielilaatu, se on elävää Jumalaa juuri tämä rakkaus, se Jumalan rakkaus. Ja se tulee Jeesuksen uhrikuoleman kautta. Jeesuksen uhrikuoleman kautta. Kun me Jeesuksen sovintokuolemaan katsomme, uskomme ja pitäydymme, niin sen kautta meihin tulee tämä voima. Niin silloin me olemme varmoja siitä, että tulee siirtyminen toiseen elämään. Siellä elävän Jumalan luona. Siellä, joka on rakkaus, joka on täydellinen hyvä, siellä on koti. Ja tämä on turvallista. Vaikka mitä maailmassa saisi, niin mitä se on sen rinnalla. Että saadaan kokea tätä Jumalan hyvää tahtoa, Jumalista rakkautta. Ajatellaan, kaikki kullat ja kunniat, mitä saadaan maailman rikkauksia tavoitettaisiin, voi se on vaan tätä itsekästä, se on alhainta, niin kuin alhaista kuin eläinten elämä. Mutta se on taivaallista, saadaan jumalallista rakkautta, jumalasta hyvyyttä sydämeen, todellista. Maailmassa niin paljon näytellään. Ollaan olevia niin hyviä, me hedelmää kuolemalle. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina, niin että me palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaamme vanhassa. No niin, jos seurasitte tarkalleen tätä, niin tässä siis sanotaan semmoinen totuus, että nyt ihminen luonnostaan on sidottu näihin pimeyden henkivallan voimiin, siis ilman Jumalaa ollessaan. Niin, että paholainen voi pitää meitä vankina. Ja voi pitää sillä tavalla vankina, että vaikka yritetään luopua tietyistä synneistä, helmasynneistä, ei millään voi. Paholainen pitää kiinni. Ja vaikka vielä voisi kiirtautua, niin siinä on kuitenkin siitä syytös tästä jatkuu. Sä oot tehnyt sitä ja sitä pahaa. Että iankaikkinen laki on tällainen. Siis Jumalan laki on tällainen. Mutta nyt on yksi pääsymahdollisuus siinä, että on tullut sellainen, joka on lunastanut meidät tästä syyllisyydestä. Kuollut meidän edestämme viattomana, täysin viattomana, synnittömänä sitä varten, että meille olisi vapaus syyllisyydestä. Niin kauan kuin synti meitä pääsee syyttämään, niin silloin paholainen pitää meitä kiinni ja sanoo, että se kuuluu minulle. Ja sen on toteltava minua. Me olemme paholaisen siteissä ja se pitää meitä vankina. Mä puhun omasta kokemuksesta. Mutta sitten kun me tähän anteeksiantamukseen pääsemme, siis parannuksen kautta syntymme tunnustaa ja uskoo Jeesus. Uskossa ottaa vastaan vapautuksen. Niin silloin me vapaudumme. Silloin paholainen ei pääse enää pitämään meitä, oli se kysymyksessä viinan kahle tai kirjoilemisen kahle tai mikä muu erikoinen synnin kahle tahansa. Vaikka olisi se, että olisi täällä kateuden henki tai joku vihastuminen, jos te epäsiirti. Niin kauan kun me emme ole Jeesuksen kautta vapautuneet, niin tämä henki voi pitää meitä vankina. Me olemme silloin synnin vanki. Jeesus sanoi, jokainen tekee syntiä on synnin orja. Mutta jos poika tekee, vapaastoitte todellista vapaiksi. Mutta silloin, kun me tartumme kiinni Jeesuksen anteeksiantamukseen, ja vaikka siltä tuntuu, että tämä olisi aivan mahdotonta, ei voi millään tämä olla siis järjellä käsitettäisiin, että voi saada anteeksi, vaikka tältä tuntuu, niin kaikesta huolimatta tartumme kiinni oikein koko voimallamme, koska Jumala kerran on luvannut sen armon, koska muuta voittomahdollisuutta ole. Niin sitten kun tartumme tähän kiinni, niin samalla koemme, että me pääsemme synnin kahleista irti. Ja kaalisista ja synnin kahleista irti, jotka ovat meitä sitoneet, että me saamme koko ajan voittovoiman, me vapaudumme. Sen tähden täytyy ehdottomasti ottaa vastaan usko Jeesus. Täytyy ehdottomasti ottaa vastaan veripeso, siis se sovinto, jonka Jeesus on meille hankkinut. Se täytyy ottaa meille vastaan, vaikka tuntuu, että tämä ei ole mitenkään nyt saata oikeinkaan.
niin aivan vaikka tuntuu miltä tuntuu, niin käykäämme uskalluksella armoistumen eteen, että saisimme avuksemme armon oikeaan aikaan. Siis tässä tarvitaan semmoista uskallusta, aivan päättäväisyyttä, sen vastaanottamista. Silloin me saamme voittovoimaa. Silloin me saamme kokea uudesta syntymisen armo. Silloin me saamme kokea, että Jumalan laki annetaan meidän sydämemme Jumalan armosta. Ja näin tämä siis Jeesuksen vastaanottaminen on sen tähden juuri ensitärkeää. Jumala iloitsee siitä, koska Jumala on hyvä. Jumala iloitsee siitä, kun hänen hyvyyttä vastaanotetaan. Meidän naapuri siellä etelässä, kun oli pyytänyt meidän kerran häijiä, mikä lienee, kun olimme niin laiskoemme menneet, kyllä ne suuttuivat. Ja sanovat, että ikinä ei enää tynniläisiä kutsuta häihin. Ja samalla tavalla ajatellaan, kun Jumala tarjoaa meille sitä taivaallista lahjaa, syntien anteeksi saamista, veripesua, niin kuinka suuri loukkaus se onkaan hänelle, jos sitä ei vastaa tätä. Ei ole niin, että sen vastaanottaminen on jollain taas sopimatonta, vaan se on päinvastoin ihan oikea asia. Siinä tunnustetaan Jumalan hyvyys. Siinä ei loukata elävää Jumalaa. Ja sen kautta me voitamme, sen kautta perimme autuuden. Ja vaikka uskoskin ollaan, niin kuin sanoin, kyllä niitä vielä tarvitaan parannuksen tekoa anteeksiantuksia. Jälleen täytyy vain palata siihen samaan. Hänestä lähtee voima, joka muuttaa kaikki, joka pelastaa, joka johtaa taivasten valtakuntaan, johtaa sisäiseen Jumalayhteyteen. Niin kuin täällä luimme, ei kukaan tarvitse opettaa kansalaisissa, on tunne Herra, sitä kaikkia tuntuvat minun pienimmästä suurempaa. Siis meillä on sisäinen Jumalayhteys, ja tämä se suurin onnio, mitä voidaan ajatella täällä maan päällä ja taivaassa, Jumalan sisäinen tunteminen. Jos joku vielä on ilman tätä, suosittelen elämän antamista Jeesuksen Kristukselle. Kaikki, jotka ottivat hänet vastaan, kaikille niille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Hän antaa voiman tulla Jumalan lapsiksi, mutta meidän täytyy tehdä ratkaisu. Meidän täytyy myöskin astua sille tielle. Sydämellä uskon tulla vanskaaksi, sun tunnuksella pelastua.